Arra mitä? Henkala kurkku kipeä. Elä sano mun nimeä. Se olikin sellainen nimi, ei sen nimi ole Henkka. Nyt soittaa myrkytystietokeskukseen, mistä se johtuu. Aika huosi. No, Jani tässä soittelee moi. No, kato tämmöistä asiaa soittelee kaverin puolesta ihan, että kun huolestuttiin siitä, kun se äsken söi kurkkua. Ja nyt jälkeen huomattiin, että se kurkku on karhea. Ja sit se on jossain määrin kivulias. Niin ajateltiin, että voisiko olla niinku mätä. Voisi tulla kurkku mätä itselleen, jos sekin on mätä kurkku. Ei ihan nyt silleen, että onko se mätäkurkku. Joo. No, mitä mieltä silleen, että voiko saa kurkku mätä? No, toivottavasti me katsotaan sen perään ihan. Että ei mitään vakavaa. Joo. No, selvä. Kiitos. Hei hei. Mitä se on? Saanko jossain välistä tuossa mieleen, kun mä oon vaan naurattu mieleen, että kun sattuman mätää, se alkoi vähän niinku epäillä siinä vaiheessa. Ja sitten viimeiset loput jälkeen niin ottaa ihan tosissaan. Jos Toomia. Lopetti se kuvaaminen, että olin päässä ja vitun hauska oli.